Hei, tervetuloa Taitaja 2024 tapahtumaan Kuopioon. Päivinä näemme huippuluokan osaamista ja intohimoa monilla eri aloilla. Kilpaillaan rehdisti, hymy suupielessä, nautitaan yhdessäolosta ja viikon tunnelmasta. Ollaan kaikki ylpeästi ammattilaisia. Tervetuloa nauttimaan Taitaja 2024 tapahtumasta. Mahtavia, mahtavia kilpailupäiviä teille kaikille. Nähdään sitten torstaina täällä jännittävissä tunnelmissa. Moikka! Taitajat kevänteltä kiittää. Jokainen hetki on meille niin tärkeä. Haastattelut ja somepostaukset, laadukkaat mikrofonit ja ammattikamerat. Photoshopilla taiteemme luomme tietokoneet ja näytönohjaimet nostavat luovan voimme. Työkaverit loistavat joka päivä. Yhteistyössä saamme aikaan sulta lämmintä säikettä. Taito ja taito yhteen sulautuu. Me olemme taitajat, emme luota vuotiin. Yhdessä luomme, yhdessä voimme. Taitajat, me pidämme kevään kirkkaana taitajat. Ainutlaatuinen perhe.
kaikille ja lämpimästi tervetuloa Taitaja 2024 päättäjäisiin. Mä pyytäisin, että annetaan isot aplodit itsellemme ja ihan kaikille näistä päivistä. Omnia kiinteistön hoitoon. Koko Taiteja 2025 tiimi haluaa toivottaa teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi Turkuun. Taiteja 2025 Turku ottaa vastaan kunnioituksella tämän Taiteja-kapulan.